Mä tiesin, että se henkilö on suruntuttu. Mä tiesin, että se kantaa tavallaan koko maailman tuskaa harteillaan, vaikka se ei ole, niin, se, se ei ole hänellä tietoinen ajatus, vaan semmoinen alitain niin kuin mielen maisema, koska se ei tiedä oikeastaan muusta. Niin tuntä, mä ajattelin, että miten mä saan sen, että en mä halua näytellä sitä, koska se on olosuhde. Niin Sitten mä näin kaksi mulle tapahtui kaksi asiaa. Toinen oli se, että kun tulitikkotehtaan tyttö on tosi pienen budjetin elokuva, niin mä kiersin kirppareita ja tällaisia kenkäkauppojen alennusmyyntejä, mulla oli siis viisi markkaa, mä sain käyttää kenkiin tai joku vastaava summa. Mä löysin ihan täydelliset ja ne oli liian pienet, mä en ottanut niitä. Ja seuraavan päivän mä tajusin, herra Jumala, että sieltä se tulee se olo, suhde, että sillä on tuskatila, tiedätte, mitä on liian pienissä kengissä kulkee, niin koko ajan vähän epämukava olo. Että sieltä mä saan sen olosuhteen, että mun ei tarvitse näytellä, että mä laitan liian pienet kengät. Toinen oli se henkinen, maa, se niin kuin mielen maisema. Ja sitten mä näin Espan puistossa, semmoinen kävelyllä hakemassa lasta tai jotain. Ja mä näin semmoinen hyvin vanha nainen mun silmissäni siihen aikaan, Mä olin 27-vuotias, joka vaan istui puiston penkille ja heitteli siis tuommoisia ranskanleivän muruja puluille. Ja eli hän oli semmoisessa niin kuin täysin omassa maailmassaan niiden pulujen kanssa niin kuin eri todellisuudessa. Ja mitä musta näytti, että hän juttelee, että ne oli hänen niin kuin kumppanit tai keskustelukumppanit. No että toi, toi on hiirisrukka vanhana, josta mä sain semmoisen ikään kuin päämäärä, että siitä tulee tommonen vanhus, jos sen elämä jatkuu elokuvan jälkeen.